Se lavalla. Hyvä täysteellis, Max Pettu. Tervetuloa, meni tuo siellä vielä kätevästi mukaan noin putelitkin tuossa naisen ja miehen tuoksuun. Kerropas, mitä tämä nyt tuoksuu, tämä meidän grilli? No tässä miesten tuoksussa on niin tuommoinen aidosti niin semmoinen leirinuotion tuoksu ja sitten tämmöisen suomalaisen metsän vivahe. Ja sitten siinä on myös tämmöinen gourmande-vivahe siinä pohjatuoksussa, mikä viittaa suoraan niin tämmöisiin grilliherkkuihin. Ja tämä on semmoinen, että se kolmessa asteessa kehittyy iholla, että se ensiksi paljastaa semmoisen vähän kirpeän raikkaan vivahteen ja sitten sen jälkeen se ikään kuin syttyy niin kuin se nuotio tulleen. Ja silloin se tulee semmoinen valtavan lämmin puun hehku niin siitä ja voi melkein niin kuin oikeasti niin kuin haistaa niin kuin leirinuotion siitä. Ja sen jälkeen se lähtee sitten niin siitä hälvenemään semmoiseen luksustuoksun suuntaan. Eli niin tulee semmoinen balsamimainen todella pehmeä puun ja kermaisen myskin vivahteet sinne taakse, mutta hyvin semmoinen maskuliininen ja suomihenkinenkin tuoksu niin tämä. Ja naisten tuoksu sitten on niin kuin semmoinen hyvin romanttinen ja kesäinen olemukselta, että siinähän se idea oli se, että mies hoitaa sen rillipuoli ja nainen istuu kauniina vai et, onko se hyvältä mielessä. Ja tietysti siellä on nyt niitä virvokkeita siinä. Että semmoinen idea mulle tai semmoinen mielikuva tuli siinä ja se naisten tuoksu on sitten niin hyvin erityyppinen, että siinä on sitten tosiaan niin kuin tämä vastaaminen tuomen kukaat on valtavan dominoiva niin siinä tuoksussa ja sitten semmoiset eksoottiset hedelmien vivaatteet vielä siinä ja järviveden vivaatteet, mitkä tuo semmoista läpikuultavuutta siihen ja voin sanoa, että, niin, että se on todella luksustuoksu sitten niin päivä kuin ilta käyttöön siitä. Ja oli valtava inspiraatio, koska tämä oli hullu idea, mitä ikinä on mulle niin ylipäätään niin tarjottu. Ja mä silloin ajattelin, että mitenkään tämä onnistuu, mutta otan haasteen vastaan. Ja sitten kun mä pääsin laboratoriolle, niin se oli ihan niin, siis mä olin ihan sekaisin onnesta, niin mä pääsin niin oikeasti luomaan sitä tuoksua. Että se rupesi niin kuin muutaman tuoksunäytteen tein siitä ja sitten se alkoi muotoutua siihen lopulliseen muotoon. Ja yhtäkkiä se oli, että jukolliste tässä on nuotio, että niitä tää on nyt se. Valkoinen koivupuu, eli silloin kun ne halot on hakattu, niin se puun tuoksu tulee siinä. Ja se on molemmissa tuoksuissa hyvin vahvasti läsnä. Ja naisten tuoksussa se sekoittuu valtavan hienosti sitten justiin sen järviveden vivahteen kanssa. Ja sitten siinä on vähän tätä kermaista myskiä ja sitten orvokkia, tuomikukkaa ja nerolikukkaa, niin se on ihan mieletön kombinaatio. En voisi olla, ja me ollaan porukassa puhuttu, niin me ei kukaan voitaisi olla tyytyväisempi tähän lopputulokseen. Nämä on aidosti erittäin hienoja tuotteita. Kaikki, mitä ollaan tehty, on luksusta, on parasta painojälkeä maksaa. Sanoit, että tämän hienompaa sä et ole Suomessa vielä nähnyt. No en ole todellakaan, että tämä on, mä vapin sen vieläkin. Tämä on ollut niin valtavan hektinen tämä tahti viimeiset 2 kuukautta, niin kun tätä on viety läpi. Mä tänä aamuna tajusin, että tämä on totta, tämä on.